anna minun tehdä työni sinussa. Ja hän haluaa myös parantaa semmoisista asioista, että sä tunnistat itsessäsi, että sä olet murehduttanut Pyhää Henkeä, sä olet omalla teollasi, valinnoillasi tukahduttanut sen. Ja ikään kuin jotain hyvää sinussa on voinut kuolla. Ja Jumala haluaa sanoa, että mä haluan synnyttää uutta sun sisälläsi. Ja mä haluan vapauttaa sen ja antaa voiman siihen, puhaltaa elämän henkäyksen. Ja että sun ajatuksesi eivät enää tule rajoittamaan, mitä minä voin tehdä. Aamen. Ja se on se, miten Jumala tulee antaa myös herätyksen tähän maahan. Että se tulee hänen tuntemuksen kautta. Mä näen niin, että Jumala tulee ilmestyä monissa paikoissa seurakunnissa uskovien elämässä, mutta se, että sä saat kantaa Jumalan läsnäoloa ja ylläpitää sitä Jumalan voimaa, herätyksen tulta, mikä tulee, niin sun täytyy tuntea hänet ja sun täytyy olla valmis heittäytymään. Ja kaikista opituista ikään kuin kaavoista, ei Jumalan sanan totuudesta, vaan siitä, mikä on ihmislähtöistä. Sun täytyy olla valmis siihen, että Pyhänkin ravistelee sut hereille ja riisuu sut kaikista valheista, mielen päätelmistä, vääristä opeista tai vääristä tunteista, että susta tuntuu, että en mä ole tarpeeksi hyvä, en mä kelpaa siellä, vaikka Herra on sut kutsunut nimeltä. Ja samoin niin ennen Mooseksen syntymää niin oli nämä lapsen surmat ja vihollinen halusi tuhota sen, mitä Jumala oli tekemässä kansansa keskellä. Tai hän oli kutsumassa Israelin kansaa ulos Egyptistä ja Mooseksella oli se tehtävä ja vihollinen halusi tulla jo heti alkuun tappamaan sen lapsen. Ja samoin oli Jeesuksen syntymän aikaan. Ja samoin vihollinen toimii tänä päivänä, kun Jumala haluaa tuoda uutta. Jumala haluaa luoda uutta sun elämässä ja seurakunnan keskellä. Ja tässä maassa vihollinen on heti varpailla ja heti valppaana tietoisena, että nyt on kiire, nyt täytyy tappaa se lapsi. Vihollinen ei voi tehdä sitä, jos sä antaudut Jumalalle. Jos sä antaudut Jumalalle. Ja vaikka tulisi niitä iskuja, niin sä et niinkö turvaa omaa viisautta, etkä tee omia johtopäätöksiä, vaan edelleen sanot, että Jumala, sua mä kunnioitan ja Jeesus, sä oot edelleen mun Herra. Mä uskon sen, mitä sä oot sanonut mun elämään. Jees, olkaa vapaat, saa seisottaa ja istua. Mä jaan mitä Pyhä Henki haluaa tässä puhua. Kiitos Isä, sä täytät mun sydämen ja sun sanoilla. Joo. Eli oikeastaan tämä sana, mitä mä oon sanonut monta vuotta sitten, ja se ei ole oikeastaan vaan sana, vaan se on näky. Ja mä joskus kuulin, että se oli yhteyteen yhden seurakunnan kesken, mutta aika pian mulle valkeni myös, että tämä on jotain enemmän. Ja tässä on jotain, mitä Jumala haluaa tehdä. Ihan Suomessa, kaikkien uskovien keskellä. Ja tämä sanoma löytyy Joosuan kirjasta. Ei sille, että mä tykkäisin itsestäni puhua. Mä haluan kaimasta vielä. Niin. Pyrin olemaan nöyrä. Pyrin. Meidän jokaisella kasvun paikka jossa. Joo, no niin, anyways. Joo, eli sä voit avata ihan tuolta.
Joosuan kirjasta niin 1. luku. Ja tämä sanoma liittyy ihan eka luku, 2., 3. ja oikeastaan 4. Ja mitä Jumala haluaa tämän kautta puhua, että täällähän tilanne oli, kun Joosua Mooseksen jälkeen asetettiin johtamaan Israelin kansaa, niin Joosuan tehtäväksi jäi se, eli Moosekselle sanottiin, että hän ei pääse siihen luvattuun maahan. Hän sai katsella sitä etäältä. Mutta Joosuan tehtävä oli johdattaa kansa siihen maahan. Ja mä näen, että tämä luvattu maa on myös se luvattu maa meille Suomessa, meille uskoville, mitä Jumala on puhunut yleisesti ja monien sydämelle siitä, että hän haluaa kääntää tämän maan ylös alasi. Ja hän haluaa oikeasti tulla joka ikisen oven taakse ja kouluttaa. Se päivä tulee, että oikeasti se koulutus kuuluu joka ikisen oven takaa, kun Jeesus on siellä ja kysyy, että haluatko sä seurata mua? Haluatko sä uuden elämän mun kanssa? Mutta se, että mikä vie meidät siihen Jumalan lupauksiin, ja sekin on yksi vaihe vaan sitten, kun Jumala tekee sen, jakaa herättämään koko kansaa. Ja jos joku miettii, että onko se raamatullista herätys, on se. Se tapahtui helluntaina, kun pyhähenki vuodatettiin. Ja silloin kertaheitolla 3000 ihmistä tuli uskoon. Ja tiedetään historiasta näitä tapahtumia, muun muassa Atsusan kadun herätys ja muuta, mikä on ollut valtava vaikutus, vaikuttanut satoihin miljoonia ihmisiin. Tullut monia herätysliikkeitä ja siellä on syttynyt lähetystyöntekijät, mennyt maan ääriin saakka ja niin edespäin. On semmoisia tapahtumia ja ihan kansakunnissa, että Jumalan henki tulee kansan ylle, Jumalan käsi tulee kansan ylle. Ja ihmiset vaan ihmeellisesti, heille tulee valtava tarve tehdä parannusta, valtava tarve löytää Jumala, löytää pelastus, löytää totuus, että he tunnistaa sen tyhjön sisimmässään. Mutta mikä oli se tie Israelin kansalle Joosuan kautta siihen luvattuun maahan? Me katsotaan nyt sitä ja pidä mielessä samalla, että tämä puhuu meille. Tämä puhuu Suomen uskoville ja kansalle. Tässä ekassa luvussa tulee käsky Jumalalta kulkea Jordanin yli. Se Jordanin virta oli erottamassa sitä, mistä tultiin ja mihin mentiin, mihin oltiin menossa. Ja tähän liittyen mulla on yksi näky, minkä näin jo vuosia sitten siihen virtaan. Eli tässä tapauksessa sehän oli vain ihan fyysinen virta, Jordanin virta, ei siinä sen enempää. Se oli joki, mikä virtasi, mutta mä erään kerran näyn siitä, että oli myös virta, joka on niin vihollisen virta ja joka haluaa pysäyttää ja estää Jumalan kansaa menemästä toiselle puolelle niihin Jumalan lupauksiin. Ja mitä siinä virrassa on? Siinä on henkivallat estämässä, ettei vaan mennä lävitse, ettei vaan mennä sinne Jumalan lupauksiin. Se mitä mä aiemmin sanoin tuosta, että on voinut sun elämässä tapahtua asioita, että sä oot kokenut kutsun, sä oot kokenut, että Jumala luo uutta ja ikään kuin se on tukahtunut, se on kuollut se asia. Sulla on tullut joku pettymys, joku isku vasten sun näköä ja sä oot ajatellut, että ei, mä varmaan sittenkään kuulu Herraa tai ei musta vaan ole tähän. Ehkä mä olin väärä henkilö. Ja se on se vihollisen virta. Vihollinen haluaa pysäyttää Jumalan lapset, ettei me vaan oteta niitä uskon askelia ja mennä siihen, mitä hän on luvannut.
Ja se, mitä mä näin siinä näyssä oli, että se virta oli täynnä käärmeitä. Ja käärme kuvastaa itse saatana ja se kuvastaa niitä demonisia henkivaltoja. Mutta niin kuin tässä, mitä Israelin kansalle Joosuan kautta tuli ohjeet. Ensinnäkin, miten Joosua vahvistettiin. Mä uskon, että Jumala vahvistaa sua, ei ainoastaan mua. Hän vahvistaa sua myös näillä sanoilla. Mä luen tätä ekasta luvusta. Vähän hypin sinne sun tänne, mutta älä huolestu, kyllä mä Raamattua luen. Eli tää sanotaan jakeessa 3. Jokaisen paikan, johon te jalkanne astutte, minä annan teille. Eli sen puhutaan kokonaisuutena seurakunnasta ja Kristuksen ruumiista. Niin kuin olen Moosekselle puhunut. Ja tässä on hyvä huomioida, että sua ei tarkoitettu yksin täyttämään Jumalan kutsua. Vaan meidät on aina kutsuttu yhdessä. Toinen toistamme kunnioittaen, toinen toistamme täydentäen. Jumalan sana ei tunne solvokristittyä. Se ei ole Jumalan tahto. Joku solvoilee ja vetelee ilman seurakuntaa. Ja mä oon nähnyt sitäkin, että joku liittyy seurakuntaan vaan sen tähden. Se on vähän niin kuin näennäisesti, että he voi sanoa, että joo, mulla on seurakunta, mutta heillä on se oma ministeri. Ja he hyppii seurakunnan täällä, mutta he ei ota opetusta vastaan. He ei halua sitoutua, he ei halua antautua yhteyteen ja siihen rakkauteen. Ja silloin pyhänkin ei pääse rakentamaan. Eli kun me yhdessä astumme, me yhdessä menemme, mihin me laitetaan jalkamme, me mennään pyhän virrassa ja johdatuksessa. Jumala antaa sen meille, meidän haltuumme. Niin kuin muistetaan Mooseksen kirjan alkulehdiltä, mitä sanottiin Aadamille, Eevalle, miehelle ja naiselle. Ja mehän ollaan yhtä Kristuksessa, eikö niin? Mies ja nainen, me täydennetään toisimme ja ollaan luotu Jumalan kuvaksi yhdessä. Niin käskettiin hallita tätä maata, viljellä ja varjella sitä. Ja niin kuin tässäkin on, että me otetaan alueita haltuun ja meillä on se auktoriteetti, valtuutus meidän isältä ottaa alueet haltuun ja ollaan niitä hyviä huoneenhaltijoita, pitää huolta siitä, mitä sulle on annettu ja mitä meidän yhdessä on annettu. Ja tämä on rohkaisun sana meille. Ei kukaan kestä sinun edessäsi kaikkina elinaikanasi. Niin kuin minä olen Mooseksen kanssa, niin minä olen sinunkin kanssasi. Minä en jätä sinua enkä hylkää sinua. Ole luja ja rohkea, sillä sinä jaat tälle kansalle perinnöksi sen maan, jonka minä heidän isillensä vanhoitulla valolla olen luvannut antaa heille. Mutta se, että olenko vain luja ja aivan rohkea. Ja jakee 7 kehotus vielä, että noudata tarkoin kaikessa sitä lakia, jonka minun palvelija Mooses on sinulle antanut. Ja poikkea sitä oikealle ja vasemmalle, että menestyisit missä ikinä kuljet. Ja ne oli ikään kuin näitä alkusanoja tässä Joosuan kirjan alussa. Mutta tässä on se juttu, että kuuliaisuus. Nyt se laki on kirjoitettu meidän sydämiin ja Pyhän Hengen kautta me voidaan tuntea Jumalaa. Me voidaan tuntea tämä sana, joka oli kirjaimina, mutta joka tuli eläväksi. Ja nyt on tärkeää, että sä et mene pääntietouteen, sä et mene johonkin ulko-opittuihin kaavoihin. Sulla on todellakin Pyhän Hengen kautta kaikkein korkeimman tunteminen, että sä tiedät olevasi lapsi, että sun identiteetti on Kristuksessa, sun identiteetti ei ole teoissa, sun identiteetti ei ole siinä, että kuinka sä oot suoriutunut tähän asti, vaan sun identiteetti on Kristuksessa. Ja Jumala odottaa, että sä oot kuulijana hänelle. Että sä et lähde solvoille, sä et horju kahtaalle. Ja sä et todellakaan tee sitä, mikä virhe Aadam ja Eeva teki alussa. Että vihollinen tuli kyseenalaistaa Jumalan sanan. Ja silloin vihollinen pääsee tappamaan sen, tukahduttamaan sen, mitä Jumala haluaisi sussa synnyttää. Eli me tiedetään, että vihollinen tulee varastaa, tappaa ja tuhoa, mutta mä voin antaa lohdutuksen sanan myös, että mitä vihollinen on sulta vienyt, niin Jumala haluaa antaa takaisin. Moninkertaisesti. Kyllä. Eli mä haluan ajatella myös niin, että jos sä oot kompastunut, niin sun ei tarvitse ikään kuin mennä taas ihan alkuun ja kaikki uusiksi.
kaikki uusiksi, nyt lähdetään taas uusiksi rakentaa, mä tein virheen, lankesin syntiin tai muuta. Sä saat jatkaa siitä, mihin sä jäit. Jep. Ja ehkäpä vielä tietoisempana siitä, että kuinka suuri Jumalan arvo ja rakkaus on sua kohtaan. Sen sijaan, että sä piiloudut johonkin pensaaseen. Etkä uskalla mennä kohtaan Jumalaa. Mä ajattelin, että hän on niinkö vitsa kädessä odottamassa, vaan hän on rakastava isä, jolla on avoin sydän. Hän kyllä myös nuhtelee, mutta hän tekee sen rakkaudessa. Täällä on myös ohjeita Joosualle annettiin, että hän tuntisi Jumalan sanaa ja lain kirjaa ja tutkisi sitä päivät ja yöt. Silloin sinä onnistut teilleesi ja silloin sinä menestyt. Eli sun tarvii olla se jano ja halu, ja sun tarvii myös ohjata itseäsi ja johtaa itseäsi Jumalan sanan äärelle ja Jumalan luo. Sä teet ne valinnat, että sä menet ja etsit häntä. Ja sä ootat, että ikään kuin Jumala nyt sun puolesta tekee senkin, että sä ikään kuin hän sun puolesta etsii itseään. Jotenkin tuntuu siltä, että sitten kun sanotaan jotain teoista, niin sitten heti ajatellaan sitä vääriä tekoa. Jumala odottaa, että sä kuitenkin otat itse ne askeleet ja teet ne valinnat. Hän haluaa antaa voiman siihen, mutta sä itse teet sen valinnan. Hän ei pakota sua. Sä et ole edelläkämpiä robotti. Jumala ei tee sun puolesta valintoja, mutta hän kyllä haluaa kertoa tahtonsa sinulle. Ja ei niin vaan, että sä pläräät Raamattua, että mikä se Jumalan tahto on, vaan että sä tunnet hänet, se sana on elävää sinussa ja sinusta tulee se sana. Mä vielä alustan tätä, niin kun hypätään Jordan virran yli ja sen synkän virran yli myös. Mä alustan sitä, että kaikki on oleellista, että miten me voidaan murtautua lävitse sinne. Jakeessa 9, eka luku ja 9 sanotaan vielä, että olen minä sinua käskenyt. Kuinka monta kertaa Jumala täytyy tämä sanoa, mutta kuule vielä. Ole luja ja rohkea. Älä säikähdy, äläkä arkaile, sillä Herra sinun Jumalasi on sinun kanssasi, missä ikinä kuljettua. Ja tässä sanotaan sitä myös just, että älä säikähdy, äläkä arkaile. Ole luja ja rohkea. Miten usein me ollaan säikyttävinäisiä asioista, arkailu, että onko tämä nyt Jumalasta ja mikä on ja mikä ei. Miten jos me vaan hakeudutaan hänen läsnäoloonsa, me tunnetaan hänet ja mä haluan, että sä saat juurtua Kristuksen, niin että sä et ole oikeasti mikä opintuulien heiteltävissä. Että sä oot sen varas, että joku muu kertoo sulle, miten Jumalan sanaa tulkitaan. Mutta totta kai Jumala on asettanut, mekin uskotaan siihen, että on viistahoiset virat edelleen voimassa, että on apostolit, profeetat, evankelistat, paimenet, opettajat edelleen voimassa seurakunnan keskuudessa. Ja heidän tarkoitus on varustaa sinua, varustaa seurakuntaa. Ei ole jotain souvailijoita. Mutta että sä myös itse kykenet kasvamaan Kristuksen tuntemisessa, että sä kuulet pyhän ääntä. Ja sun kehittyy se suhde ja ymmärrys, Isän sydämen kuuleminen, että sä tunnet hänet ja sä jo tietämällä tiedät sisimmässäsi, mikä on oikea ja mikä väärin. Pieni lapsi ei välttämättä vielä tiedä, sinun vanhemmat joutuu ohjaamaan. Ei, älä tee niin, se ei ole hyväksi sinulle. Ei, älä koske siihen. Miksi ei koske? No se ei välttämättä hyvä, että sä menet koske sen kuumaan hellälevyyn. Se polttaa sua, se tekee pahaa sulle. Sen kiellossa on se rakkaus, ettei suhun sattuisi. Mutta kun sä kasvat, niin sä jo automaattisesti tiedät sen, että ei ole hyvä tehdä näin. Sä et enää aika miettiä, että olisiko se hyvä vai huono, että jos mä kosken noin kuumaan hellälevyyn. Jos sä tiedät, ehkä sä oot kokeillut joskus. Joidenkin täytyy ilmeisesti kokeilla, ennen kuin oppii. Mutta miten tämä jatkuu Joosuan kirjassa,
niin tuli käsky, että tulee kulkea halki leiriin ja käskekää kansaa sanoen, valmistakaa itsellenne evästä, sillä 3 päivän kuluttua te kuljette tämän Jordanin yli mennäkseni ottamaan omaksenne sen maan, jonka Herra teidän Jumalanne teidän omaksenne antaa. Ei nyt enää kysymys siitä, että onko se Herran tahto vai eikö. Että onko se Herran tahto, että Suomeen tulee herätys. Onko se niinkö? Arvotaan sitä, että no haluaa herätys. Se on nimenomaan Herran. Mitä sun sydämessä odottaa ja haluaa? Mä oon nähnyt niinkö monenlaista ja on tervettä, että on meidän jokaisella myös se taivaskaipuu ja ikävä sinne kotiin. Mutta sitten myös se, että se ole sitä itsekästä kaipuuta, että kumpa pääsi sitä kurjuudesta pois. Ja sitten ei ole mitään hätää muista ihmisistä, hukkuvista sieluista. Tai mitään rakkautta muita kohtaan, vaan onkin se ensimmäisenä se oma tarve, oma napa. Ja mulla ainakin on se, että mitä mä näen Jumalan sanasta, että pelastus on jokaiselle. Ja se, että jos mä oon kuullut profetian jälkeen siitä, että Jumala tulee koskettaa Suomen kansaa ja niitä ulkomaita myöten siitä, että odotetaan, että koska se alkaa Suomessa, koska he tietää, että täältä tulee heille jotakin. Ja he tulevat tänne hakemaan myös sitä. Miettikää. Että ympäri maailman vuosien kuluessa kuuluu, ja se ei ole vielä tapahtunut. Miksi ei ole tapahtunut? Siksi, koska meillä on oltu valmiita. Jumalan puolelta on ollut valmista koko ajan. Koko ajan. Koko ajan. Mutta sä ja meillä on oltu valmiita. Seurakunta ei ollut valmis. Ja mitä tällekin vuodelle Jumala on puhunut, niin tulee valmistaa seurakuntaa ja tulee valmistautua. Ja meidän tulee valmistautua, meidän tulee varustautua. Ja samalla me saadaan ja toteuttaa Jumalan kutsua ja näkyä. Mutta tässä tuli se käsky, se sana, että tulee valmistaa itsenne. Valmistakaa itsenne. Valmistakaa itsellenne evästä. Mitä se eväs on? Se, että sä oikeasti saat rakentua Kristuksessa. Okei, ne voi olla jotain inhimillisiä asioita ja juttuja, mitä voi valmistella myös, mutta ennen kaikkea, että sulla on elävä suhde Jumalaan. Kaiken kestävä usko. Että sä oot valmis taistelemaan. Sä oot valmis ottamaan sen, mikä sulle kuuluu. Joo, mutta sitten tuli kehotus Jumalalta siihen, että siinä välissä lähetettiin vakoijia myös maahan. Ja ehkä voisi tästäkin ajatella vaikkapa, että ne on niitä Jumalan profetioita ja Herran palvelijoita, jotka on kuvaillut sitä, että mitä ne Jumalan lupaukset näyttää Suomen kansalle, mitä ne näyttää sulle sun elämästä ne Jumalan lupaukset. Ja siellä niitä vakoja käännyt, sanot kurkistaa sinne rajan taakse. Ja mitä hyvää siellä on odottamassa. Mutta toisaalta myös, että mitä vastuksia saattaa olla. Mutta se Jumalan henki, kun tuo profetia ja sana, niin siinä on aina se rohkaisu, siinä on aina se ratkaisu. Siinä on aina jotain, mikä ravitsee ja vahvistaa sua. Ja Jumala voi tuoda esiin myös sen, että okei, tässä on tämmöinen haaste, tällainen. Että Jumala on aina ulospääsy jokaisesta asiasta ja tie valmistettu, mitä kulkea. Luvussa 3 puhutaan siitä, kuinka Israelin kansa menee Jordanin yli.
Ja se oli jotenkin, että hädin tuskin päästiin sitä virrasta, vaan siitä kuljettiin kuivin jaloin. Ja kun Jumala avaa tien, sä oot valmistautunut ja sä astut ja se tie on auki. Silloin vihollisella enää mitään sanavaltaa siinä. Silloin on se sitten inhimillinen asia, vesi virtaavassa joessa tai vihollisen virta, vihollisen juonet. Niitä on vaan pakko raueta tyhjiin. Niitä on vaan pakko pysähtyä sillä alueella, että sä saat mennä siitä. Ja tässäkin luvussa 3 alussa kerrotaan siitä, kuinka Joosua ja Israelin kansa lähtivät varhain liikkeelle ja tuli sen Jordanin äärelle. Mutta siitä ei menty vielä yli. Tultiin jo lähelle sitä. Ja nytkö mennään yli, mutta ei kuitenkaan, vaan siihen leiriydyttiin. Siihen pysähdyttiin. Ja ehkä sä oot tunnistanut, että joskus asiat tapahtuu tällä lailla, että sä oot saanut sen sanan, sä oot saanut sen lupauksen, sä itse ajattelet, että okei, no nyt se vaan tapahtuu, nyt se vaan aukeaa. Mutta sit sä huomaat, että ei. Että mä oon kulkenut Jumalan johdatuksessa. Sitten jostain syystä mun täytyykin vaan pysähtyä. Jostain syystä Jumala ei viekään mua vielä siitä. Eli tärkeää on Jumalan aikataulu, koska se on Jumalan suunnitelma. Mitä me katsottiin ekasta luvusta? Se oli tärkeä pointti. Yksi oli se kuuliaisuus. Sä oot kuuleinen Herralle. Alusta loppuun asti. Ei vaan se, kun sä oot aloittanut tämän tien. Kun sä oot lähteä seuraa Jeesusta. Kun sä pysyt uskollisena. Sä pysyt riippuen Jeesuksessa. Alusta loppuun asti. Ja luvussa 3 me nähdään, että jakeesta 2 eteenpäin mä luen tästä. 3 päivän kuluttua kulkivat päällysmiehet halki leiriin ja käskivät kansaa sanoa: kun te näette Herran teidän Jumalanne liiton arkin ja leeviläiset papit sitä kantamassa, niin lähtekää tekin liikkeelle paikaltanne ja seuratkaa sitä. Kuitenkin olkoon noin 2000 kyynärän välimatka teidän ja sen välillä. Älkää menkö sitä lähellä, että tietäisitte tien, jota teidän on käytävä. Sillä te ette ole ennen kulkeneet sitä tietä. Pysähdytään tähän. Sillä te ette ole ennen kulkeneet sitä tietä. Tuo on yksi, mitä mä koen vahvasti. Sä et voi luottaa siihen, mitä ennen tapahtuu. Tai miten ennen tehty asiat. Sä voit luottaa siihen, että on yksi ja sama Jumala, yksi ja sama Herra, joka pysyy läpi. Hän on uskollinen luotettava. Sä voit luottaa häneen. Sä et voi luottaa siihen, mitä me inhimillisesti on rakennettu. Mitä mä ehkä ennen koen. Sä voit luottaa siihen persoonaan. Hänen tuntemiseen. Siksi on äärimmäisen tärkeää, että sulla on elävä, henkilökohtainen suhde Jumalaan. Ei vaan semmoinen, mikä nojaa muiden opetukseen, muiden kokemuksiin. Että sulla itselläsi on sitä kallisarvoista. Että jos sä oot saanut maistaa, että Herra on hyvä, niin sä haluat sitä lisää. Ja sä haet sitä lisää. Etkä sä makaa mihinkään sohvalle tai lähde puuhastelemaan muita asioita. Ja jos sä huomaat tekevästi niin, niin sä pysäytät itseäsi ja sanot, että mitä sä oikein teet sun elämällä? Mitä sä oikein teet sun elämällä? Etkö sä saanut jo maistaa sitä, että Herra on hyvä? Meidän täytyy muistuttaa itsemme toisemme siitä. Sillä te ette ole ennen kulkeneet sitä tietä. Ja yleensä herätykseen liittyy vahvaa hengen liikehdintä mahdollisesti.
tapahtuu asioita, ihmeitä ja merkkejä. Ja jopa semmosia, että ihmiset on hämillä, että mitäs tämä nyt sitten on. Sä tarvitset Jumalan tuntemista. Sä tarvitset Jumalan tuntemista. Jumalan tuntemista. Ja yksi asia, mitä Jumala on kanssa puhunut vahvasti, ja miltä perustalta on myös lähdetty liikkeelle, ja mikä sydän mulla ja saivan palvella Kristuksen ruumista on se, että meillä on mitään omia agendoja, meillä on mitään semmoista, että me oltaisiin tarkasti haluttu tähän. Itse asiassa mä voin paljastaa, että me haluttu tähän. Me haluttiin seurata Jeesusta ja sitten Jeesus sanoi, että mitä jos. Ja sitten me on vaan pakko sanoa Jeesukselle kyllä. Ja sitten yhtäkkiä huomataan siinä vaiheessa, kun me sanotaan kyllä. Ensin sanottiin ei, sitten Jumala teki työnsä ja sitten me sanottiin kyllä, koska me sydän oli valmistettu. Ensin me katsottiin inhimilliset rajoitteet, Jumala teki työtä, sitten tuli uudestaan Herra kysy, me sanottiin kyllä. Samat inhimilliset olosuhteet oli edelleen olemassa, mutta jotain oli tapahtunut sisällä. Tiedätte. Kun Jumala puhuu jotain sulle, älä katso niitä olosuhteita. Jos sä katsot niitä, niin sä eksyt. Jos sä katsot niitä, niin voit sä oot tukahduttamassa sitä, mitä Jumala haluaa sytyttää. Jos sä oot tehnyt niin älä jää siihen murheeseen. Sä voit tehdä parannuksen ja nähdä sen, että Jumala antaa takaisin sen ja sulta ryöstettyä. Ja yksi, mitä on halunnut toteuttaa, kuuliaisuus ja kaikki, mitä me julistan. Tämäkin sana olisi vaan siitä, mitä pyhänkin nostaa. Kuhunkin tilanteeseen. Mä kuulen mielelläni, mitä ihmisillä on tarpeita ja asioita ja haluaisi kuulla jotain opetusta ja muuta. Koitetaan vastata niihin ja tavallaan sit vaikka henkilökohtaisesti keskustella, mikä on nyt viime aikoina myös tehty paljon, tavattu monia seurakuntalaisia, mutta Jumala tietää parhaiten, mitä sä tarvitset ja mitä me tarvitaan. Ja mitä Suomi tarvitsee. Eli meillä on ihmislähtöisesti julistamassa. Myös sen perusteella julistaa, että voisiko tämä henkilö olla potentiaalinen, syvätaskuinen seurakuntalainen, että saadaan menestystä. Ei, me ei haluta semmoista menestystä. Se on sitä ihmislähtöisyyttä, se on sitä, että katsotaan olosuhteita. Mä vaan haluan nähdä sydämiä. Ei sitä, että kuin syvät taskut sulla on ja mitä sieltä löytytään yöllä. Reikä? Niin. Mä arvasin. Jumala näkee sydämeen ja hän haluaa, että mekin nähtäisiin sydämeen. Että sä näet sun oman sydämenkin. Ja kun sä oot itse siinä prosessissa, että Jumala puhdistaa, täyttää sua, vapauttaa sua, sä löydät identiteetin hänestä. Sä vapaudut olemaan se Rolle tai Matias, tai Tommi, tai Joosua, tai Sari, tai kuka tahansa. Ketä sä oikeasti oot. Just näin. Ja kun Jumala saa täyttää sua rakkaudella, että sä et jää siihen, että sä sanot, että mä oon liian huono, mä en kelpaa. Ja sit sä blokkaat sen Jumalan rakkauden virran tai armon virran. Sä ajattelet, että sä oot mokannut liian pahasti. Ja sit sä et voi ottaa vastaan sitä armoa. Mutta tämä kaikki Jumalan mielisuosio, rakkaus, hyvyys, armo, kaikki on ansaitsematonta. Ja joku ei ole ihan niinkö jossain muissa sfääreissä. Halleluja. Mutta jos saatat vastaan, niin se jos tulee sen astian kautta virtaa. Sä täytyt ja sä vuodat yli. Sä kykenet rakastamaan itseäsi, armahtaa itseäsi ja sä kykenet rakastamaan armahtaa muita. Ja sä alat näkee isän sydämen, sä alat näkee oman sydämen ja sä alat näkee muiden sydämen. Sekä te ette ole ennen kulkeneet sitä tietä.
Eli todellakaan mä en luovu siitä, mitä Jumala on antanut ja puhunut. Mua ei kiinnostaa, vaikka joku tulisi iskeä 1 000 000 euroa tuohon ja sanoa, että luistapa tosta ja tuolla lailla. Mä voin tehdä sen, jos pyhänkin yhtyy siihen, jos se on Jumalan sanan kanssa linjassa, niin sanon kiitos, tämä on kiva juttu, oli se muutenkin julistanut. Mutta jos on jotain, käy linjassa tämän sanan kanssa, tai mitä Jumala on mulle puhunut, niin mä sanon, että pidä rahasi. Tai mikä tahansa muu asia se on. Mutta mä haluan myös, että mä itse olen herkää sydämellä Jumalan edessä. Mä itse olen opetettavissa, mä itse olen auktoriteetin alla myös. Ja että mä en ole itse soularia ja itse kuvittelen olevani oikeassa ja täydellinen. Vaan niin on semmoisen arvoa tunnon Jumalan edessä, että Herra, että mulla olisi sun sanat ja mä juhistaisin oikeita asioita. Ja mä kykenen ottaa muita vastaan ja rakentumaan tasavertaisena. Me ollaan yhtä rakkaita kaikki. Ja meillä on erilaisia kutsuja ja rooleja ja sulla on mulle nyt tietty paikka ja rooli Jumalan suunnitelmissa sitten toisen aikana se on toinen. Ja Jumala johdattaa ja kasvattaa meitä, mutta me on yhtä arvokkaita. Me saadaan yhteisestä uskosta rakentua ja sitten mäkin koko ajan rakennan, kun mä oon yhdessä teidän kanssa. Mut mitä tapahtuu täällä Joosuan kirjassa? Tästä tulee tärkeä pointti. Ja tämän sanon Herran pelosta, että tässäkin nähdään se, vaikka tämä on vanhan testamentin puolelta, myös Uudessa liitossa on Jumala asettanut johtajia ja just näitä eri rooleja ja tehtäviä meille. Mutta tässä oli tehtävä jakeesta 6, mutta paperi Joosua sanoi näin, ottakaa liitonarkkia, kulkekaa kansan edellä. Ehdottajat liitonarkkinaan kulkivat kansan edellä. Silloin Herra sanoi Joosualle, tästä päivästä alkaen minä teen sinut suureksi koko Israelin silmissä, jotta he tietäisivät, että niin kuin minä olen Mooseksen kanssa, niin minä olen sinunkin kanssa. Käske pappeja, jotka kantavat liitonarkkia ja sanoo, kun tulette Jordanin veden ääreen, niin pysähtykää Jordanin rantaan. Sitten Joosua sanoi israelilaisille, tulkaa tänne, kuulkaa Herran teidän Jumalanne sanat. Ja Joosua sanoi, tästä saatte tietää, että elävä Jumala on teidän kesken ja karkoittaa teidän tietänne kananilaiset, hettiläiset, hittiläiset, perissiläiset, kirkassilaiset, amorilaiset ja jebusilaiset. Katso kaiken maan Herran liitonarkki kulkee teidän edellänne Jordanin poikki. Ja tässä kerrotaan, eli siellä oli 12 miestä ja Israelin sukukunnista, kustakin sukukunnasta yksi mies. Niin pian kuin papit, jotka kantavat kaiken maan Herran liitonarkkia, laskevat jalkansa Jordanin veteen, katkia Jordanin vesi ylhäältä päin virtava vesi juoksussaan pysähtyy roukkioiksi. Ja tämmöinen sana tuli Herralta, toimikaa näin. Ja Jumala todellakin on hänen suunnitelmansa. On tärkeää, että me ollaan hänen suunnitelmissaan, hänen sanassaan, hänen askelmerkeissään. Se on se suhde Jumalaan ja sä et kulje omia teitäsi, vaan hänen teitänsä. Ja sä toteutat sitä kutsua, elät siinä suhteessa ja lapseudessa, mitä sulla on. Siinä identiteetissä, mitä sinä olet Kristuksessa. Mutta tässä on tärkeä rooli johtajille. Me ollaan kaikki pyhää papistoa. Muistetaan se. Että se ei ole niin Jumalan suunnitelma, että sanotaan, että tässä on pappi ja sä olet jotenkin jotain muuta. Ikään kuin vähempi arvoinen. Tässä on se pyhä mies tai nainen. Vaan sinä olet pyhä ja puhdas Kristuksessa, Jeesuksessa ja hänen verensä kautta. Ja siinä on sun identiteetti. Sä olet uusi luomus Kristuksessa. Ja sä olet pyhää papistoa, pyhää kansaa ja sukua. Mutta, niin kuin sanoin, niin on kuitenkin johtajia asetettu. Ja monesti asiat meneekin niin, että Jumala näkee, että tuossa on, tuossa on ja tuossa on. Ja sinut minä kutsun, sinut minä kutsun, sinut minä kutsun.
ja annetaan ne tehtävät. Ja Jumala asettaa sen johtajuuden. Hän valmistaa ne ihmiset. Ja sekin, mitä mä puhun tässä, niin Jumala haluan tehdä työnsä minussa. Mä tiedän, mistä mä puhun. Mutta toisaalta, niin kuin täällä sanottiin, sillä te ette ole ennen kulkeneet sitä tietä. En ole minäkään kulkenut. Me mennään yhdessä. Muistetaan ekassa luvussa, että johon te yhdessä laitetaan jalkaan. Mutta on asioita, joissa Jumala valmistaa tiettyjä ihmisiä, että sä voit johtaa muita johonkin. Profeetalla voi olla se näkökyky ja sana Herralta tuohon suuntaan. Jos sanassakin sanotaan, että apostolien ja profeettaan perustuksella. Profeetallista tulee sana, apostolien voitelu, auktoriteetti, lähteä ja perustaa, laskee ne perustukset ja siitä me yhdessä rakennamme. Ja kaikki on Jumalan armoa ja Jumalan tekoa. Mutta näin niin Jumalan sana tuli ja mä oon kokenut sitä, että Jumala etsimällä etsii niitä sydämiä, jotka on valmistettu hänelle, jotka on kääntyneet Herran puoleen. Se on tarkoittaa jotenkin superkristitty ja uskovainen. Riittää, että sä oot lapsi. Ja itse asiassa hän etsii särjettyjä sydämiä, murtuneita sydämiä. Mitä se on? Onko se, että sä oot vaan semmoinen hauras astia, mikä joku vähänkin hipasee, niin sä oot palasina. Ja se on sitä, että sä olet herkkä ja tunnoin Jumalan edessä. Ja sillä ei mitään väliä, että mitä sä oot ihmisten silmässä. Kun Jumala kutsuu sut, niin vastaa sen kutsuun. Ja hän tekee sut kykeneväiseksi siihen, mihin hän sut kutsuu. Ja koen, että ei ole sitä kuuliaisuutta uskovilla seurakunnissa johtajilla astua siihen lupaukseen, mitä on jo meille annettu ajat sitten. Mutta Jumala on kärsivällinen ja pitkämielinen ja hän kasvattaa meitä. Ja tässä oli ne sanat, toimikaa näin. Mutta tämäkään ei ollut vielä se toteutuma, vaan se tuli sitten. Sitten lähdettiin toteuttamaan sitä. Ja silloin kansa lähti liikkeelle teltoistaan mennäkseen Jordanin poikki liitonarkkia kantavien pappien käydessä kansan edellä. Ja niin pian kuin liitonarkin kantajat tulivat Jordanille ja liitonarkkia kantavien pappien jalat painuvat rantaveteen, niin vaikka Jordan koko evankelikkoajan on tulvillaan yli kaikkia äärellä ja se pysähtyi ylhäältä päin virtava vesi ja seisoi yhtenä roukkuina hyvin kaukana Aaronin luona. Sen kaupungin, joka on Samaritanin vieressä. Ja se vesi, joka virtasi alaspäin Aromereen, Suolamereen, hävisi kokonaan. Kun kansa kulki virran yli Jerikon kohdalta. Ja Herran liitonarkkia kantavat papit seisovat alallaan kuivalla pohjalla keskellä Jordania kaiken Israelin kulkiessa kuivaa myöten, kunnes koko kansa oli ehtinyt kulkea Jordanin yli. Se voi aika pelottavaa astua tuntemattomaan. Ja se onkin yksi asia, mitä itse asiassa Jumala on antanut, hän eivät vielä seurakunnallekin tehtävän, jos siinä auran kärkenä, nuolen kärkenä ja kehän kärkenä, mitä kuvia näitä on tullutkaan. Kerran mä näin, onko se voimalle mennessä vai tullessa, niin pilvissäkin nuolet osoitti suuntaa ja näytti voimaa ja näytti turkua ja sitten tuli semmoinen Kyyhkysen kuva ja se oli sitä aikaa. Ei ole vielä tullut esiin, mutta tässäkin seurakunnassa huomaa kasvukipunsa ja myllerryksensä ja vihollinen on halunnut tuhota tämän työn, mitä täällä on lähtenyt ja sen, mitä Jumalan suunnitelma oli. Mutta Jumala näytti sen, että hei, edelleen hän luo sen yhteyden ja hän tuo sen rauhan. Ja se tapahtui myöhemmin. Mä en silloin tajunnut, mitä sinne pilviin piirrettiin. Jumala näyttää suuntaa ja sekin, kun Jumala antaa sitä näkyä, työnäkyä seurakunnille, niin se voi olla vähän pelottava ja semmoista, että mitä nyt? Se on se luottamus, että Jumala näyttää jokaisen askeleen ja niin me haluamme kulkea. Mutta siinä on myös kova taistelu ja voin sanoa, että ei tämä helppoa ollut. Ja kun se pistät jalkasta sinne, siellä käärmeitä kuhisee siellä virrassa.
Se vaatii uskallusta, että sä astut sinne. Mutta jos sulla on Jumalan sana, ihan sama kuin pimeätä ja synkkää näyttäisi inhimillisesti. Jos sulla on Jumalan sana ja sä tietämään tiedät, niin on kuulijana ja astu. Ja silloin Jumala ilmestyy. Ja se virta kaikkea. Mutta tarvitaan näitä johtajia, jotka johtaa meitä oikeaan suuntaan. Tarvitaan niitä lapsia, poikia ja tyttäriä, jotka on antautunut, joiden kautta Pyhä Henki saa virta vapaasti. Eli se ei ole ongelma, mitä vihollinen tekee. Se ei ole se juttu. Älä koskaan jää, jos Jumalan taas näkyy sanaa muuta. Älä jää sinne toisen taivaan ulottuvuudelle. On olemassa 3 taivasta. On tämä, mitä nähdään inhimillisen silmin, on toinen taivas, missä demonit liikkuu ja enkelit liikkuu. On 3. taivas, joka on Jumalan taivas. Ja liian moni ammentaa niitä näkyjä ja kuvia ja sanoja sieltä toisesta ulottuvuudesta. Ja puhuu huikauhia, sieltä vihollinen tekee tätä ja sitä. Ja ja se on ihan hyväkin toisenaan tiedostaa. Nyt tässä rukouksia Jeesuksen nimessä. Roistaan tyhjiä vihollisen työ. Mutta sut on kutsuttu elämään Jumalan lupauksista käsin. Ja ne ei vain jotain lupauksia, jotain utopiaa, jotain I have a dream, I have a vision. Mä toivon jotakin ja kun haaveilen jostain, mutta tiedän, että eihän se koskaan voi toteutua. Ei meillä ole semmosia annettu, vaan meillä on annettu todellisuus, mitä Jumala haluaa tuoda sen elämässä esiin sun kautta. Haluatko sä jäädä siihen, mihin sä itse pystyt? Vai haluatko sä päästä siihen, mihin sä pystyt Jumalan kanssa? Haluatko sä päästä siihen, mitä Jumala voi tehdä? Mä haluan nähdä sen. Mä haluan nähdä muutoksen tässä maassa. Yes. Tiedätkö sä mitä? Sä haluat myös sitä. Sun täytyy olla valmis näkee muutos sussa itsessä. Sä et voi tuijottaa naapuria. Sä et voi tuijottaa mua pelkästään. Mä otan juosuus vähän paremmin. Vai katso itseäsi terveellä tavalla. Terveellä tavalla. Ei siitä rikkinäisestä kuvasta, mitä tämä maailma näyttää, ketä sä oot. Kuka sä oot. Se peili, jos sä katot, mitä maailma tarjoaa, se on ihan rikki ja palasina. Sä et näe sieltä, kuka sä oikeasti oot. Kun Jeesus tulee sun luo, se on se ehjä kuva. Hän näyttää, ihan kuin peili on siinä. Sä saat katsoa Jeesusta ja sä saat katsoa itseäsi sinne samalla. Sä saat näkemään, kuka sä todella olet. Meidän täytyy olla valmiita antautumaan, muuttumaan. Samaan aikaan, ettei mennä kuitenkaan semmoiseen kai suorittamiseen ja paineeseen, että mä en riitä, mä en ole tarpeeksi tai jotain. Ja nyt olen vielä siinä jossakin, niin älä sillä aikaan, vaan lepää Herrassa. Hakeudu hänen luonsa, hänen läsnäoloon. Antaudu. Mutta samaan aikaan, että sä et jää inhimillisistä olosuhteista käsin elämään. Voin sanoa, että olen itse monesti tehnyt niin ja todella monesti täytyy tehdä parannusta. Sitten on taas löytänyt itsensä sieltä. Näin monesti me saattaa olla, että Jumala tekee työtä meissä, jos me antaudutaan siihen. Ja ei myöskään ajatella niin, että sitten joskus sillä paikalla, kun seison, niin sitten minä saan kukoistaa ja toteuttaa sitä tehtävää. Vaan nyt sä saat olla Kristuksessa ja elää täyttä elämää hänessä. Nyt, tänään, tässä ja nyt. Eli se elämä ei ole jossain odottamassa, sitten kun on ideaalit olosuhteet ja sitten tapahtuu kaikki profetaalisten sanojen täyttymykset. Silloin sulla on katse väärässä paikassa, vaan katso nyt Jeesuksen. Elä täyttä elämää hänessä nyt.
tässä on niin jotain semmoisia avaimia, että Jumala haluaa tehdä meissä. Prosessia, valmistamista. Ja sitten kun Jumalan aikataulu on se, ja hän näkee, että nyt, niin sitten se on nyt. Sitten se tapahtuu, sitten rytisee kuulkaa. Kiitos Jeesus. Kaivaksä Matias sieltä? Eräs vähemmän tunnettu, mutta ansiokas taiteilija, joka on pari kuvaa tuon peilin. Kaivaksä nämä kuvat siellä? Mä hukkaan. CK vai? Tässä ne kaikki. Joo, eka kuva. Eli eräs erittäin ansioitunut taiteilija, hyvin tuntematon. Mä mainitsin. Eikö se ole hieno? Välttämättä haluaisin vielä näyttää. Koska sun galleria Ei, tunne sitä. Tässä on se alku nyt. Niin, tässä on se alku. Aina vaatimattomasti. Oikeesti. Se kuva olisi tosi rikkinä. Laita se seuraava kuva. Oikeasti Jeesuksen kanssa me nähdään, ketä me ollaan. Ja mä koen, että sä tiedät, ketä sä oot, kuka sä oot. Sun identiteetti Kristuksessa. Jeesus saa näyttää sulle, puhua sulle, sun on se suhde. Niin, se on niin hyvä pohja ja perusta. Käsin hän haluaa operoida. Hän ei halua sitä, että me vaan toimitaan voitelusta käsin. Kuinka monta Jumalaa voideltua miestä ja naista on niin toiminut vaikka julistajan tehtävissä, parantanut sairaita, ihmeet merkit seurannut. Hän on toiminut voitelusta käsin. Se suhde on voinut alkuun olla hyvä, elävä suhde Jumalaan, mutta sitten se on tullut muita asioita. Siellä kulissien takana on vaikka mitä, pettämistä ja ryyppäämistä ja muuta. Sitten samaan aikaan heidän tilaisuuksissaan Jumalan henki liikkuu, koska on voiteltu, koska armolahjat toimii. Ne on armosta käsin, ei siitä ansiosta käsin. Mutta on tärkeää, että me tiedetään, ketä me ollaan Kristuksessa. Että meillä on se suhde kunnossa. Mä koen, että Jumala haluaa enemmän toimia siitä suhteesta käsin. Meillä on voitelu, mutta hän haluaa, että suhde on kunnossa. Jes, mä luulen, että siinä oli sana. Laita vaan se hieno kuva pois. Kiitos.